kuinka on meidän oman sydämemme laita. Tänä juhannuksena, niin kuin monet ennenkin, joka juhannus, ihminen hakee elämänsä onnea erilaisista asioista. Tänä juhannus jakaa meidät ihmiset hyvin selkeästi. Toiset rientävät maailman iloihin ja valoihin, etsimään sitä rauhaa sieltä, tyydyttämään elämän tarpeita. Me, jotka tänne olemme kokoontuneet, saamme olla iloisia siitä, että taivaallinen Isämme on johdattanut meidän tiemme tänne Hirvikoskelle. Vain se Jumalan antama rauha, joka on Jeesuksessa, Kristuksessa, saa ilon ja rauhan meidän sydämimme. Tähän osallisuuteen Jeesus tahtoo meitä tästä ja kutsua ja kehoittaa meitä jokaista iloitsemaan siitä, mitä hän on tehnyt. Luen teille Tiituskirjeestä sen toisesta luvusta Jumalan sanaa. Jumalan armo on näin ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maalliset vimot, ja elämään hillitysti, oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittaen tässä maailmassa. Kun odotamme alkuaan toivomme toteutumista suuren Jumalan vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Hän antoi itsensä alttiiksi meidän puolestamme lunastaakseen meidät vapaiksi kaikesta vääryydestä ja puhdistaakseen meidät omaksi kansakseen, joka kaikin voimin tekee hyvää. Näin sinun tulee puhua, kehottaa, nuhdella kaikella arvovallalla, eikä kenenkään pidä väheksyä sinua. Mutta kun Jumalan meidän pelastuksemme, pelastajamme hyvyys ja rakkaus ihmisiä kohtaan tuli näkyviin, hän pelasti meidät ei meidän hurskaiden tekojemme tähden, vaan pelkästä armosta. Hän pelasti meidät pesemällä meidät puhtaiksi, niin että synnyimme uudesti ja pyhä henki uudisti meidät. Tämän hengen hän vuodatti runsaana meidän päällemme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta, jotta me hänen armonsa armiinsa tulisimme vanhurskaiksi ja saisimme osaksemme ikuisen elämän, niin kuin toivomme. Tämä sana on varma, ja haluan sinun tähdentävän näitä asioita, jotta ne, jotka uskovat Jumalaan, tekisivät ahkerasti hyvää. Tällainen on ihmisille hyväksi ja hyödyksi. Amen. Tässä Tiituskirjeessä hyvin selkeästi ilmoitetaan meille se,
Jumala on meidät pelastanut yksin armosta. Yksin vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Me saamme uskon kautta omistaa tämä pelastus omalle kohdallemme. Siinä on hyvin armollisia sanoja, joita me tarvitsemme. Me kun tarvitsemme joka päivä tätä Jumalan armoa ja anteeksiantamusta. Ja se on meille aina tarjolla Jeesuksen Kristuksen tähden. Joka hetki, silloinkin, kun meitä sielunvihollinen saatana pyytää, että et voi saada anteeksi niitä tekoja, joita olet tehnyt Jumalaa ja lähimmäistäsi kohtaan. Saamme jäädä tämän sanan lupauksiin, että armollinen Jumala antaa meille synnit anteeksi. Se on järkähtämätön lupaus Jumalan lapselle. Sen saa omistaa nyt ja aina. Ja niin kuin Tiitoskirjeessä sanotaan, meidän Jeesukseen Kristukseen uskovien tulisi tehdä ahkerasti hyvää suhteessamme lähimmäiseen. Mitä tämä hyvä voisi esimerkiksi olla? No ilman muuta on lähdettävä siitä, että kun Jeesus Kristus on kerran armahtanut meitä antamalla meille oikeuden uskoa, että se teko, jonka hän Golgatan keskimmäisellä ristillä teki meidän syntiemme tähden, vapauttaa uskon kautta meidät siihen, että olemme Jumalalle kelvollisia. Samoin suhteessa lähimmäiseen meidän tulee myöskin pyytää ja antaa anteeksi. Ja saamme uskoa sen, että ne ovat anteeksi annettuja. Me emme tarvitse ajatella sitä, millä mielellä tämä lähimmäisemme ottaa tämän anteeksi pyynnön, vaan Jumalan sana vakuuttaa, että ne ovat meille anteeksi annettuja. Se, että me saamme vapaina Jumalan lapsina aina pyytää syntejämme anteeksi, on todellista Jumalan lapsen vapautta. Ja se saakoon olla meidän keskuudessamme nyt myöskin täällä Hirvikoskella ja joka paikassa, minne Jumala meitä johtaa, muistuttamassa meitä tästä ihanasta asiasta. Tähän uskoen, Jeesukseen, Kristukseen, itsemme liittäen uskon kautta, iloittaamme Herrastamme ja vapahtajastamme nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Eilen illalla, ennen nukkumaan menoa, vaimollani oli kädessä Aarre Kiveisen kirja. Tämän hän sai Ruotsin evankeliumin juhlilta arpa-palkintona ja hän luki tätä ääneen. Ja tänään minä sanoin, että enkö minä saa tätä runoa lukea teille kaikille, ja luen sen nyt teille. Katsokaa ristin kantajaa, hän uupuu taakan alle. Katsokaa anteeksi antajaa, hän kulkee Golgatalle. On risti raskas harteillaan, maailman synti sieluttaan. Hän huutaa, se on täytetty. Jumalan tahto pyhä, rakkaus toteen näytetty.
se voimassa on yhä. Hän synnin kaiken otti pois, kuin sitä ollutkaan ei pois. On lunastettu koko maa Jeesuksen ristin työssä, vaan moni vielä vaeltaa synkässä synnin työssä. On vielä meille kuttu tuo, nyt usko, riennä, ristin luo. On tehtävämme sanoma maailman ääriin viedä, kun siellä moni onneton ei sitä usko tiedä. Me uskomme, me tiedämme, on Jeesus meidän Herramme. Amen. Tämä Aarre Kiveinen on Ruotsissa oleva suomenkielinen diakoni. Ja hän on kirjoittanut tämän kirjan rohkeasti eteenpäin. Ja sitten voimme laulaa virren, joku ehdottaa, nopein palkitaan. 508. Paljonko se oli siinä? 202 tulien. Ei mennä. Mä myöhästyn aina. Niin ja. Sitä se on vaadota hyvää. Niin. Mikä on? Eikö se ollut 208? Oliko se? En mä vaadu. Tämän virren jälkeen sitten kove. Matkamiehet.